Mikä on sun tän hetken projekti? Musta tuntuu, että mä oon viime aikoina virkannut tosi paljon. Mm. Että, no ei varsinaisesti mitään niinku isompaa projektia, mutta mä oon tehnyt paljon semmosia vähän pienempiä projekteja. Niin mä sanoisin, että ehkä se. Eikö se ole vähän aina? Se on vähän aina. Aina joku pieni projekti kesken. Jep. Ja yleensä ne liittyy aina virkkaamiseen sulla? Joo, virkkaaminen on ehkä niinku mun ollut muutaman vuoden se mun ykköstaidemuoto. Niinpä. Mikä on sun tän hetken projekti? Mä oon viime aikoina neulonut semmosia ohuita huiveja, semmosesta villalangasta, mutta semmoista, mikä on vähän pörrösempää Joo. materiaalia. Oon tehnyt semmosia eri värisiä ja niitä on tosi ihana käyttää mun mielestä just jonkun kauluspaidan kanssa tai Joo. silleen sisätiloissa. Kuulostaa hyvältä. Sulla on nyt tällä hetkellä se pinkki? Joo, mä oon tekemässä nyt semmoista pinkkiä ja mä tein ehkä joku kuukausi sitten, niin mä tein semmoisen vaaleanvihreän. Se on niin hieno. Mä tykkään siitä niin paljon. Pitää olla kiintynyt siihen lankaan ja siihen väriin. Joo, niin joo. Jotenkin se tuntuu silleen spessulta. Niinpä. Ja sit varsinkin kun on tehnyt silleen paksusta langasta ja vähän silmukoita, niin se on tosi nopeeta tehdä. Että on just junassa tehnyt. Joo. Oon ostanut kirppareilta myös viime aikoina semmosia pitsiliinoja. Mä oon niistä tekemässä sellaista verhoa. Joo. Eli mä haluan niinku mahdollisimman eri kuvioisia ja eri niinku langasta olevia semmosia pitsiliinoja. Ja sit mä haluan niinku vaan laittaa ne yhteen. Joo. Se on sellainen, mitä mä oon tekemässä. Ja sitten oon tehnyt erilaisia semmosia pussukoita just lahjaksikin. On ollut semmoista pitsiä, josta mä oon vaan sit silleen ihan käsin ommellut semmosia pussukoita. Ja sitten ommellut niihin semmoset helmet, Joo. millä voi laittaa sen kiinni. Ne on mun mielestä ollut aika söpöjä. Joo, ja se oli niin kiva katsoa, kun sä teit siinä. Ja sitten myös se, että jos löytää jotain semmosia niinku spesiaaleja helmiä, Joo. niin niistä voi tehdä silleen just, että laittaa niinku nahkanarun vaan siihen. Se on kans tosi ihana lookki. Joo. Sitten toinen on, niinku mä oon tehnyt avaimenperiä. Joo. Mielestäni se on jotenkin niin kiva, kun mä oon käynyt kirppareilla ja sitten ostanut erilaisia semmosia jotain pompuloita ja missä on ollut vaikka jotain helmiä Joo. tai jotain. Ja sitten mä oon vähän niinku niitä uudelleen käyttänyt Mhm. avaimenperiin. Se on kyllä niin ihana uudelleen käyttää kaikkea. Jep. Tai niinku se, että näkee jossain olemassa olevassa jotain potentiaalia olla jotain muuta. Just nimenomaan toi, että jos näkee jossain kirppariasioissa. Niin se on jotenkin enemmän merkitystä. Niin on. Kun sä otat jotain olemassa olevaa, joka on jo elänyt elämänsä ja annat sille uuden elämän. Todellakin. Ja sitten just ne pitsiliinatkin, niin mulla ei ole itsellä silleen välttämättä kärsivällisyyttä tehdä niitä itse. Enkä mä jaksa ehkä opetella sitä. Joo. Niin mun mielestä on tosi merkityksellistä ostaa sit jonkun niinku tekemiä. Siis silleen, niihin on mennyt niin paljon vaivaa ja aikaa. Niin. Se on vähän niinku yhteistyötä jonkun ihmisen kanssa, joka ei tiedä, että se on tekemässä yhteistyötä. Niin. Kirppareilla käyminen on niinku iso semmoinen inspiraation lähde. Joo. Koska aina kun mä menen kirppareille, niin se on jotenkin semmoinen seikkailu. Niin on. Se on jotenkin, niinku, koska ei voi tietää ikinä, että mitä niinku, voi löytää. Joo. Ja sitten on kuitenkin alitajunnassa ne asiat, mitä on niinku, etsinyt vaikka Pinterestistä. Joo. Jotain semmosia niinku, ideoita. Niin sitten jotenkin jossain vaiheessa niin ne asiat silleen tulee sun eteen. Ja sit sä oot silleen, että mitä ihmettä. Joo, etsii vaan niinku tarpeeksi kauan. Ja just silleen, että ei ne silleen tietoisesti eti. Ei. Mä etin tosi kauan, no se ei ollut kirpparilta, mutta mulla oli tosi kauan Pinterestissä kuva sellaisesta lautasesta, jossa oli sudenkorento. En mä silleen aktiivisesti ajatellut, mutta mä laitoin sen niinku se oli mun Pinterest-taulussa. Ja sitten mä joku päivä kävelin yhteen kauppaan ja siellä oli just tällainen lautanen, mikä mulla oli ollut Pinterest-taulussa. Oikeesti ihan täydellistä. Niin. Ja sit mulla on monesti silleen, että kun menee jonnekin perusvaatekauppaan, niin mä menen lähinnä niinku etsimään sinne vaan ideoita. Joo. Siis silleen, että tosi monia asioita niinku pystyy tehdä itse. Niinku jo olemassa olevista asioista. Joo. Ja ei sen tarvi niinku just olla just se sama. Mutta niinku Just silleen inspiroituu. inspiroituu, joo. Ja sit mulla on ihan hirveästi galleria täynnä semmosia kuvia eri asioista, joista muuten ei varmaan saisi mitään selvää, että mitä ne tarkoittaa. Joo, mutta sulle niillä on merkitys. Niin. Kyllä mä välillä unohan, kun mä oon ottanut jonkun kuvan, että mihin tää nyt oli. Sitten sillä voi tulla uusi merkitys. Niinpä. Mä huomaan itekin, kun mä lähden jonnekin kauppaan, niin monesti kun mä näen asioita, jotka on musta tosi ihania, niin mä ajattelen, että mä voisin tehdä tätä itse. Niinpä. Mä voisin tehdä tätä itse, miksi mä ostaisin sen, kun mä voisin tehdä se itse ja sillä on silloin enemmän merkitystä. Niin on. Mikä sua tällä hetkellä niin kuin inspiroi? Sinä? Samoin. Niin sun kanssa oleminen on tosi inspiroivaa aina.
Mä olin niinku muutaman päivän ilman sua ja mulla oli hirveä ikävä. Niin mullakin. Se on jotenkin niinku... En mä tiedä. Musta nyt meillä vaan synkkaa niin hyvin. Että tulee Niin tavallaan synkkaa. ihan semmonen erilainen puoli musta esillä aina kun mä oon sun kanssa. Ja se on just nimenomaan ehkä se luovempi puoli. Niinpä. Tuntuu aina silleen, että kun me ollaan yhdessä, niin silloin niin kuin mikään ei ole mahdotonta. Niin. Mitkä muut asiat sua on inspiroinut nyt? Joku sanoo jotain, tai mä luen jotain, mikä silleen tietyllä tavalla istuu mun mieleen. Ja sit siitä mulle nousee se inspiraatio. Ja se ei yleensä edes liity mitenkään siihen, mitä mä oon lukenut. Että se on joku täysin eri asia. Mutta mä vähän niin kuin näen, että okei, joku toinen ihminen on sanonut jotain kaunista. Niin mulla tulee silleen, että okei, mullakin on sanotettavia asioita. Joo. Just vaikka ajaessa. Joo. Tai musta nyt niinku mulla saattaa olla vähän hajataitoa. Sen takia, kun sä oot välillä aina siellä toisella puolella tietä. Ehkä. Ei, mutta mulla on vähän hajataittoa ehkä. Niin mä sanon aina, että mä näen enkeleitä valoissa. Mutta siis niinku valot silleen karkaa rajojensa ulkopuolelle. Niin jos ne tekee sen tietyllä tavalla, niin se näyttää siltä, kun ne tanssis. Niin ehkä se valon tanssi. Joo. Ja pilvet. Pilvien reunat. Ja se, miten pilvet muuttuu niin kuin taivaalla. Jos niitä katsoo tarpeeksi pitkään, kun ne liikkuu ja ne muuttuu ja vaihtaa muotoa, niin se on mulla. Ja mun on vielä pakko sanoa, että se kun me istutaan autossa, ylipäätään kun mä oon sun kanssa, musta me mennään ihan omaan maailmaan, kun me ollaan kahdestaan. Ja sit se vaan silleen niinku, se vaan inspiroi. Onko sulla? Mulla on ehkä silleen, että jos on niinku inspiroituneessa tilassa tai semmonen niinku, varsinkin sun kanssa, kun me ajetaan vaikka johonkin, Joo. niin jotenkin kaikesta voi saada niin paljon inspiraatiota. Että niinku kaikki mitä näkee, niin näkee sen jotenkin niinku tosi silleen uudella tavalla tai silleen. Mutta silleen yleisesti niin musta tuntuu, että kaikki niinku väriyhdistelmät, se jotenkin liittyy myös siis silleen, että kun mä niinku tulkitsen jotain kappaletta, niin mä tosi useasti niinku silleen hahmotan niitä silleen väreinä ja semmoisena abstraktina asiana. Tai silleen. Onko sä ajatellut koskaan maalata sitä? Oon. Siis mä oon itse asiassa tehnyt joskus niinku nuorempana. Mut sit siitä sekin oli vähän semmonen, että mä yritin maalata niinku yhden kappaleen tunnelman. Ja kun mä tein sen maalauksen, niin siitä ei tullut yhtään hyvä mun mielestä. Niin sit mulla tuli siitä vähän niinku vaan silleen huono fiilis. Joo. Niin sitten siinäkin se, että mä niinku oletan sitten, että siitä tulisi joku ihan niinku täydellinen. Tai silleen, että se jotenkin kuvastaisi niinku tosi hyvin ja että se jotenkin avautuisi mulle se kappale ja näin. Niin sit se on jotenkin silleen... Joo. Toi on niinku hyvä idea. Mä haluaisin joskus ehkä testaa uudestaan sitä. Ja sit siis niinku pukeutuminen. Tai silleen niinku muiden ihmisten niinku pukeutuminen. Niin se on mulla niinku kans sellainen... Jos mä näen joku ihan pienen jutun, mitä mä en oo koskaan nähnyt. Tai jotain niinku tommosia pieniä yksityiskohtia jossain kun kävelee. Niin se... Mä inspiroin myös silleen tosi paljon muiden tekemiset. Joo. Ja se jotenkin aina niin siisti nähdä, että mitä ihmiset niin oikeasti pystyy luomaan. Ja nähdä niiden sitä sisäistä maailmaa. Joo. Se on ihanaa. Jos joku on pystynyt tehdä jonkun asian, niin se tarkoittaa, että muillakin on mahdollisuus. Joo. Mä myös inspiroi semmoinen elämäntyyli, että jättää aina aikaa semmoiselle luovalle tekemiselle ja projekteille. Joo. Se on kyllä oikeasti, että luovat tekemiset on sellaisia, että niitä tavallaan pitää elää ja hengittää. Niin on. Koska muuten se jotenkin, en tiedä, valuu hukkaan. Sitä on hankala selittää, mutta niin kuin elämä on paljon enemmän elämää silloin, kun luo samalla jotain. Tai ehkä tämä on vaan minä luovana ihmisenä puhumassa. Mutta no kyllä mä uskon, että kaikki ihmiset on niin kuin omalla tavallaan luovia. Mulla on ihan sama ajatus. Joo. Just me ollaan paljon puhuttu tosta. Koska luovuttaa on niin monenlaista. Niin on. Ja se on niin kiva nähdä, miten erilaiset ihmiset niin ilmaisee luovuttaan omalla tavallaan ja eri tavoilla. Ja just se, että voi löytää tavallaan, nähdä sen, miten ihmisten mieli toimii sen perusteella, miten ne ilmaisee luovuuttaan. Totta. Mua inspiroi se, että aina on uusia tapoja niin hyödyntää omaa luovuutta uusilla tavoilla. Ja ajan myötä, niin kyllähän ne, aina ne taidot kasvaa, jos vaan jatkaa jonkun asian työstämistä. Ja siinä kasvaa myös se tavallaan itseluottamus. Jep. Että
jos mä oon onnistunut jossain asiassa, niin mä voin oppia tämän toisenkin asian. Niin just, että okei, jos mä oon vaikka kasvanut sillä, että mä oon ollut hyvä kirjoittamaan. Ja mä oon tosi pitkään ajatellut, että okei, se on ainoa asia, missä mä oon hyvä. Ja mä ajattelin vaikka, että okei, en mä voi ikinä oppia piirtämään tai maalaamaan, koska kirjoittaminen on se, missä mä oon hyvä. Ja mä en tiedä, minkä takia mulla on ollut jotenkin tällainen ajatus, että mä oon hyvä vaan tässä yhdessä luovassa asiassa. Mutta sitten kun mä lakkasin tavallaan välittämästä siitä, että okei, kirjoittaminen on mun juttu, ja aloin tekemään muita asioita, niin se on, että niinku, kyllä mä osaan niitäkin. Toi on niin hyvä ajatus. Tai ei välttämättä osaa, mutta voin oppia. Just. Ja mun mielestä on tärkeää nähdä niin kuin itsensä semmoisena kokonaisuutena, että vaikka on yksi joku pääprojekti tai pääosaaminen, niin sen ympärille kehittää kaikkea muuta. Niinpä. Koska ne mun mielestä kaikki vaan niin kuin yhdistyy yhdeksi niin kuin sun tavallaan semmoiseksi luovuudeksi. Joo. Ja ne antaa niin paljon niihin muille asioille. Niin tekee. Mä oon itse pianisti, niin mun pääprojekti liittyy siihen soittamiseen. Mun mielestä on tosi ihanaa löytää myös niin kuin muita tapoja tehdä taidetta. Niinpä. Ettei jää jumiin tavallaan siihen yhteen asiaan. Niin kuin vaikka mitä sä oot just puhunut, että sua inspiroi tosi paljon eri taidemuotojen yhdistely. Jep. Niin tähän just sitä, että jos sä pysyt siinä yhdessä, mikä on tavallaan se oma niin kuin mukavuusalue, niin se sulkee pois tosi paljon kaikkea muuta, mitä voisi niin kuin oppia ja niin tehdä. Sulkee. Onnistumiseen ja semmoiseen niin kuin menestykseen, niin siihen tarvitaan vaan niin kuin se tavallaan, että sä oot päässyt sen niin kuin kringeyden yli. Joo. Sä oot vaan niin kuin tehnyt. Se on kans yksi syy, mikä tekee ihmiset pelkää uusien asioiden aloittamista. Totta. Ja just vaikka, että niinku pelkää tulla nähdyksi, Joo. on se, että ihmiset pelkää, että muut näkee ne niinku just kringeinä. Joo. Ja se on se ongelma, koska niinku ei monesti aikaisemmin ole mietitty, tai just miettii niinku milleniaaleista, että ei ne ole miettinyt sitä, että onko ne kringejä, koska se on vaan niinku, ne on vaan niinku tehnyt asioita, joita ne haluaa tehdä. Niin nykyään, kun kaikki on niin läsnä tavallaan somessa, ja kaikki on koko ajan toisten silmien alla, niin jotenkin pelätään ihan hirveästi sitä, että ollaan kringejä. Niin on, ja sitten kun tavallaan tosi monella on se pelko itsessä, niin sit sen niinku tosi helposti nappaa jostain muusta. Joo, katsoo jotain muuta, että okei, jos mä tekisin tämän asian, niin mä olisin kringe. Joten tää toinenkin ihminen on. Mut me ei nyt olla sellaisia. Me ei olla. Ei ole mahdollista olla olematta kringe. Ei. Tavallaan, että niinku aina joku katsoo sua on silleen, tää ihminen on tosi kringe. Joo. Ainoa asia, miten sä voit olla olematta, on se, että sä et vaan niinku tee mitään. Sä et anna kenenkään nähdä sua. Niinku, ei se ole hyvä vaihtoehto. Ei niin, ja silloin ei tavallaan pysty jotenkin silleen elämään just semmoista elämää kuin haluaa. Niinpä. Koska silloin elää vaan sen perusteella, miten muut näkee sut. Niin on. No just sitä, mitä aina puhutaan. Niin. Silleen just ne kliseet, että, Jep. että älä välitä, mitä muut ajattelee, mutta ne on kliseitä for a reason. Joo. Niillä on syynsä, että minkä takia aina sanotaan niin. Mutta sekin on silleen, että niinku just monesti voi olla hankalaa itse pystyä uskomaan itteensä ja luottamaan itteensä tarpeeksi, että ei välittäisi muiden mielipiteistä. Niinpä. Ja sen takia on se just, että niinku, jos on yksi ihminen ees, joka uskoo suhun, niin ei niillä muilla loppujen lopuksi ole niin paljon merkitystä. Ei niin. Onko sulla vielä jotain ajatuksia? On jotenkin nykyään tosi... Sillä ajatellaan, että ei saa olla aloittelija. Niin. Just, että helposti antaa periksi, Totta. jos ei ole heti hyvä jossain asiassa. Ja varsinkin se, että ei uskalla näyttäytyä muille ihmisille. Tätä mä huomaan itsessäkin, että ei uskalla näyttäytyä muille ihmisille niin kuin tavallaan harrastuksen kanssa. Joo. Just monesti joku taide tai virkkaaminen tai... No oikeastaan ihan sama mikä, rullaluistelu. Niin ei uskalla näyttäytyä ihmisille sen kanssa, jos se on epätäydellistä. Vai jotenkin ajattelee, että pitäisi olla heti täydellinen, tai sitten pitäisi tehdä sitä asiaa salassa siihen asti, että olisi niinku tarpeeksi hyvä. Kun sä aloitat jonkun asian, niin ihan alkuun sä kehityt tosi nopeasti. Joo. Koska sä opit ne tavallaan perusasiat siitä aiheesta. Ja sitten, kun sä pääset sen niinku tietyn aloittelijavaiheen ohi, Joo. niin siinä vaiheessa, kun ei enää kehity niin nopeasti, niin siinä vaiheessa menee monesti motivaatio. Mä huomaan tätä itsekin. Mä tykkään aloittaa uusia asioita, mutta en vie niitä sit ihan loppuun asti. Koska siinä pitäisi oikeasti niinku tehdä töitä sen eteen. Se ei ole vaan hauskaa ja helppoa. Niinpä. Tuleeko sulla niinku koskaan silleen, että sulla on joku silleen niinku visio jostain asiasta, että okei, tällaisen mä teen. Sitten kun sä aloitat sen, niin sit se tavallaan tulee se realiteetti. Ja sit silleen vähän niinku
on niinku omassa päässä saanut niinku siitä silleen niin semmoiset, että okei joo, että niinku mä tiedän mitä mä niinku teen ja silleen, mitä mä haluan luoda, mutta sitten kun alkaa luomaan, niin sit se jotenkin konkretisoituu ja sitten silleen tajuu, että niinku, et ei välttämättä osaakaan sitä vielä tehdä. Mä en tiedä, tuleeko mulle Safanista. Ei, eikö siis, musta mulla ei ole odotuksia. Mä huomaan Joo. sussa tosi paljon että sulla on odotuksia tosi paljon. On. Ja mä huomaan monissa mun kaverissa myös, että heillä on tosi paljon odotuksia, jos aloittaa niinku uusia niinku asioita, projekteja. Mutta musta tuntuu, että mulla itsellä ei ole mitään tavallaan odotuksia Joo. itselleni, koska mä vaan niinku en oleta, että mä osaisin mitään. Joo. Niin, että sulle ei tuu siis semmoista niinku epätoivoa siinä. Ei. Joo. Mulla saattaa tulla ehkä vähän, mutta monesti, tän mä huomaan varsinkin, kun mä virkkaan. Koska mä en tykkää lukea ohjeita. Mä saatan katsoa jonkun kuvan, tai mulla on jonkunlainen malli mun päässä, mitä mä oon silleen, että okei, tällaisen mä haluan tehdä. Ja sit mä vaan aloitan, ja koska mä en koskaan katso mitään ohjeita, niin mä joudun aina purkamaan ne monta kertaa. Niin siinä vaiheessa, jos mä puran sitä 5-6 kertaa, niin alkaa tulla vähän semmoinen epätoivo. Mutta koska sekin on sellainen, että okei, sä purat sen uudestaan, ja lopulta se sitten aina onnistuu. Jep. Niin ehkä siinä on just se. Että mulla ei vähän niinku ole odotuksia, koska mä tiedän, että mä tuun epäonnistumaan monta kertaa ennen kuin mä pääsen sinne loppuun. Okei, ehkä mulla on niinku mä niinku teen itselleni selleen ison kynnyksen aina aloittaa jonkun projektin. Ja sit kun mä vihdoin saan niinku aloitettua sen, niin sitten jos se ei niinku heti silleen onnistu jotenkin taianomaisesti, Joo. niin sit mulla tulee semmoinen olo, että tavallaan niinku tippuu silleen jotenkin silleen hetkellisesti siitä niinku omasta semmoista maailmasta tai siitä Joo. niinku luovuuden siitä Kuplasta. niin, semmoista pois. Jos siitä pääsee niinku eteenpäin, niin kyllähän se sitten niinku, kyllä mä sitten on niinku aina silleen lopulta sitten niinku tyytyväinen siihen Niinpä. lopputulokseen. Et ehkä niinku kaikilla vaan se prosessi menee eri tavalla. Joo. Että mulla niinku siinä alussa on tosi paljon niinku odotuksia aina. Mm-hmm. Tämä on Joo. kyllä tosi mielenkiintoista, koska niinku, ei se tietenkään itse, tai niinku, tietenkin sen tiedostaa, että okei, muut ihmiset ajattelee ja kokee asiat eri tavalla, mutta ei sitä ajattele silleen konkreettisesti, että hei, muut ihmiset ei tee projekteja samalla tavalla kuin minä. Totta. Joo, ja just kun ne pienet projektit jää monesti helposti silleen niinku pimentoon. Niin jää. Vähän niin kuin, että okei, jos joku ihminen kysyy multa, että niinku, et, mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Jep. Mä teen niin monia asioita, jotka on silleen niinku tosi pieniä. Jep. Niin sit mä sanon aina, että jos joku kysyy multa, että mitä mä harrastan, niin se on aina kirjoittaminen Joo. ja virkkaaminen. Jep. Koska ne on niinku ne pääasiat, mitä mä teen ehkä eniten. Mut sit mulla on ne kaikki muut projektit, niin musta tuntuu, että ne jää pimentoon. Joo, eli se on niinku kirjoittaminen ja kaikki muu, Joo. basically. Ja mulla on soittaminen ja kaikki muu. Joo. Ja siitä mä huomaan, että me helposti, jos me jutellaan jostain projekteista, jostain luovasta, tai niinku meidän asioista, tai jos mä vaikka niinku kysyn sulta, että miten sulla menee soitto, tai miten Niin. sulla menee koulussa. En mä kyllä kysy sulta koskaan, miten sulla menee koulussa, mutta mä kysyn, että miten meni soitto. Niin. Niin se, mitä sä vastaat, mä pystyn vertaamaan sitä siihen, miten mä kirjoitan. Joo. Ja mä huomaan, että jos mä puhun mun kirjoittamisesta, niin sä vertaat sitä sun soittoon. Niin on. Mutta sitten jos mä puhun virkkaamisesta, sä et vertaa sitä soittoon. Ei. Koska se ei ole niinku sama asia. Ei olekaan. Tässä me halutaan tuoda ne meidän niin kuin, ne pienet projektit silleen yhteen. Tai Joo. silleen, että luoda jotain semmoista, missä ei ole just silleen niin paljon painetta. Me ollaan viime aikoina puhuttu siitä, että miten meillä on erilaiset rytmit taiteen luomisen kanssa. Ja se, että milloin meillä on eniten inspiraatiota ja milloin me saadaan eniten aikaa. Mikä on sun sellainen luovin aika? Mikä on sulle helpoin niin kuin, luoda uutta? Varmaan oikeasti aamuyö. Tai, no ei nyt ihan aamuyö, mutta mä huomaan, että mä oon itse eniten inspiroitunut aamulla ennen kuin muut ihmiset herää, joka on just ennen 7. Musta tuntuu, että yleensä se alkaa, mä saatan herätä joskus 5 aikaan. Ja siitä niin 7 on sellainen mun oma aika, jolloin mä en tavallaan hirveästi välitä siitä, mitä muut ajattelee. Mä en ajattele muita ihmisiä, mä vaan niin keskityn siihen, mitä mä teen silloin, koska yleensä just kaikki muut nukkuu silloin. Ja sit mulla on toinen ehkä niin iltapäivällä Joo. ja sitten illalla myös. Mutta ilta on kyllä vähän silleen, että ehkä mä monesti alkaa väsyttää aikaisin. Varsinkin nyt viime aikana mä menin nukkumaan joskus 8 aikaa. Jep. Ei siinä hirveästi ole aikaa tehdä mitään, mutta niin. Ehkä aamu ja iltapäivä. Mä kyllä ymmärrän ton. Just se, että kun kaikki muut nukkuu, niin sulla on silleen omaa aikaa. Niin. Se on kyllä ihana. Milloin on sun luova aika?
Mun silleen luovin aika on kyllä silleen illalla. Joo. Ehkä 6 jälkeen. Mhm. Mulla on monesti silleen ehkä, että illalla saattaa tuntua siltä, että ei vitsi, että nyt taas meni 1 päivä. Joo. Ja jos on tosi paljon ideoita ja tällaisia, mutta ei välttämättä saa tehtyä niiden eteen asioita, Mhm. niin illalla tulee semmoinen tsemppi päälle, että nyt oikeasti, nyt mä haluan tehdä kaiken. Sillä, että mä haluan nyt onnistua niin kuin näissä asioissa. Joo. Niin sit mä jotenkin alan tekemään niin kuin kaikkea silloin. Niinpä. Ja muutenkin projektien suhteen niin aina illalla, koska päivän mulla on ollut kaikkea muuta. Mhm. Mun on niinku järkevin tehdä aamulla aina semmoiset niinku ikävimmät asiat. Tai semmoiset, mitkä niinku vaatii eniten tavallaan. Joo. Tuo on silleen ristiriitaista, koska yleensä mä menen harjoittelemaan aina 8. Koska silloin musta tuntuu, että mä oon sen päivän yläpuolella. Joo. Ja silloin mulla on aikaa sit illalla tehdä niitä kaikkia muita ihania luovia asioita. Mhm. Mut sitten niin kun, jos mulla on kasautunut asioita, niin sit mä yleensä saan ne niin kun tehtyä illalla. Mä mielellään illalla teen asiat, mutta joku tämmönen harjoittelu, joka vaatii niin monta tuntia, niin sen aloittaminen päivällä on tosi ankeeta, koska sit tavallaan niin kun näkee ihan kellostakin, kun sä katot, että okei, että nyt menee ihan iltaan asti, että mä en ehdi tehdä enää mitään muuta. Joo. Sen takia se on kivointa mennä harjoittelemaan heti aamusta, niin sit mulla jää aikaa jollekin muullekin. Joo. No kyllä musta tuntuu, että mulla on vähän just toisinpäin, että mä teen tavallaan ne kivat asiat aamulla. Että mä just huomaan nyt, kun sä sanoit, niin mulla on just, jos mulla on jotain esseitä kirjoitettavana koulua varten tai jotain, niin ne mä aloitan yleensä iltapäivällä. Niitä mä en aloita aamulla. Koska ne on just niitä sellaisia, että aamulla on se mun aika. Niin mä teen yleensä aamun just kaikkea kivaa. Ja sitten aloitan joskus iltapäivästä niin kuin kaikki velvollisuudet. Okei, toi on niin vibe. Siinä on tietenkin se, että olisi kiva saada tehtyä kaikki pakolliset asiat ennen kuin tekee kivoja asioita, mutta En mä tiedä, mikä toimii itselle. niinpä. Tää on oikeasti varmaan just sellainen, että niinku kaikilla on eri. Niin on. Mulla vaan tuli mieleen, koska se on hyvä silleen niinku tietää semmoista omat ajat. Niin. Et sitten osaa hyödyntää niitä. Niinpä. Mun mielestä se ei ole kovin hyvä, miten aina puhutaan siitä, että asiat pitäisi tehdä niinku tälleen, että jos sä teet, tai niinku just se, että on ne sellaiset tietyt ihanteet, että tietyt asiat tehdään tiettyyn aikaan. Niinpä. Niin mulle sellaista ei ole ikinä toiminut. Varmasti toimii monelle ihmiselle, että ne on sellainen tavallaan suositus ihan syystä. Mutta mulle sellaista ei ole toiminut. Niin se on jotenkin niin vapauttavaa, kun antaa itselleen sen niin kuin mahdollisuuden valita, että okei, milloin mä teen tämän asian. Että mun on pakko saada tämä asia tehtyä, niin mä saan tehdä se milloin vaan. Just. Kunhan vaan saa tehtyä. Niin. Mä oon myös sellainen ihminen, että mä tykkään tehdä kaikki vähän silleen projektimaisesti. Jos on joku koulukurssi, niin mä saatan tehdä sen silleen päivässä. Joo. Mulla on sama. Koska mä en saa tehtyä sitä silleen, että mä teen niinku silloin tällöin. Joo, ei. Silloin se vaan jättää tekemättä. Jep. Koska sille okei, jos mä aloitan nyt tätä kurssia, mä teen sitä niinku tiettyyn pisteeseen asti, sit mä jatkan huomenna ja teen siitä eteenpäin. Niin ei se toimi, koska silloin ajattelet, että okei, tähän menee niin monta päivää, mutta jos sen kaiken vaan on sillä, okei, mä nyt istun alas, mä teen kaiken kerrallaan, niin vaikka ei saisi tehtyä kaikkia kerrallaan, niin se ajatus siitä, että okei, tää on kohta ohi, niin se on jotenkin niin Niin on. sellainen kiva. Ja se on just se, että jos sä pääset vauhtiin, niin minkä takia sä keskeyttäisit sen tietyn pisteen jälkeen? Todellakin. Koska se on tosi paljon vaikeampi sitten niin kuin myöhemmin palata siihen asiaan, koska sun pitää vähän niin kuin miettiä, että mitä kaikkea sä oot nyt tehnyt. Ei ole sille aivot siinä taajuudella. Niinpä. Se on vaan paljon helpompaa tehdä kaikki asiat kerralla. On. Mulla on sama myös silleen vaikka konserttiohjelman kanssa tai harjoitusrutiineissa. Joo. Että mä mieluummin soitan intensiivisesti jotain ohjelmaa niin kauan, että se menee niin kuin yhtäkkiä silleen niin kuin aivan eri sfääreissä, mitä mikään muu. Ja sit mä pidän taukoa siitä. Ja sit mä niin kuin aloitan jonkun uuden jutun. On kivempi keskittyä johonkin yhteen asiaan ja tehdä siinä vähän niin kuin kaikkensa. Joo. Niin kuin, mitä että antaa monille asioille silleen niin kuin vähäsen. Mutta tuo on asia, mitä mä oon miettinyt, että monesti sanotaan, että multitaskääminen ei ole hyväksi. Että sä et saa silloin tavallaan kaikkea potentiaalia, jos sä teet useampaa asiaa kerralla. Minkä takia sitten monesti ollaan just silleen, että okei, teet tästä asiasta itsellesi tavan. Että okei, mä teen tätä yhtä asiaa vähän aikaa joka päivä. Kun sä voisit tehdä sen vaan kerralla. Totta! Tai okei, kyllä mä ymmärrän, että niinku vaikka tää, miten sä sanoit, että niinku sä et pysty kierrättämään isoa ohjelmistoa kerrallaan. Kyllä mä ymmärrän, että toi on niinku, menee ehkä vähän siihen multitaskäämiseen. Että jos sulla on koko ajan vähän niinku mielessä ne kaikki, niin mä voin kuvitella, että ei varmaan niinku hirveästi pysty keskittymään niihin silleen
yhteen. Toi just silleen, että todellakin pystyn, mutta että haluanko mä, tai silleen, että jos ei ole ihan pakko, niin mielellä ei, koska mä tykkään antaa kaikkeni aina sille kappaleelle, mitä mä niinku, tai niille kappaleille, mitkä on silloin tärkeimpiä, tai mitkä on menossa kilpailuihin. Niin kun on sen projektin tehty, niin pääsee siirtyä Niin. uusia tuulia. Musta tuntuu, että mulla on ollut tuo sama, niinku, just vaikka kun mä oon kirjoittanut jotain, niin jos mulla on useampi kirjoitusprojekti kesken, niin se ei vaan toimi. Jos mulla on joku projekti kesken, niin mä ajattelen sitä vähän niinku koko ajan. Se on koko ajan mun niinku mielen taustalla. Niin jos mulla on useampi niistä, niin mä jotenkin jään jumiin niiden väliin. Ja mä alan vähän niinku sekoittaa ne keskenään. Ei silleen kyllä mä pystyn edelleen erottamaan ne toisistaan, mutta samaan aikaan ne myös vähän silleen, että niitä on hankala jotenkin tavallaan käsittää se koko kokonaisuus. Joo, mulla on täysin sama. Joo. Koska tavallaan haluaa aina jotenkin niinku uppoutua siihen maailmaan, missä niinku on. Joo. Mulla on siis sama niinku kirjojen kanssa, että mä en pysty niinku, jos mä oon kuunnellut jonkun kirjasarjan, mä oon niin sen lumoissa, että mä en pysty heti aloittaa uutta. Joo. Koska se vaan tuntuu niinku väärältä silleen, ei pysty mennä heti niinku johonkin uuteen maailmaan. Niinpä. Joo, musta tuntuu, että mulla on vähän sama. Tietenkin välillä mulla oli silleen tapana, että mä vaan niinku luin koko ajan kirjoja silleen peräkkäin. Heti kun mä sain edellisen valmiiksi, niin mulla oli jo seuraava auki. Mutta siinä on ihan oma vibansa, että uppoutuu siihen maailmaan. Koska jos koko ajan lukee uusia kirjoja, ei niihin kaikkiin pysty uppoutumaan silleen samalla tavalla kuin se, että jos sä luet yhden kirjan ja ajattelet sitä koko ajan, vähän niin kuin elät sitä kirjaa pidemmän aikaa, niin ei siinä pysty heti lähteä seuraavaan. Ei. Siis mun taktiikka on se, että mä kuuntelen samat kirjat aina tiettyyn aikaan vuodesta. Joo. Se on niin ihanaa, koska silleen vaikka edellisenä vuonna, jos mä oon kuunnellut jouluna jonkun kirjan, niin mä pääsen siihen edellisvuoden fiilikseen myös. Tavallaan mä muistan aina, että okei, missä mä oon ollut, vaikka kun mä oon kuunnellut sitä viimeksi. Mulla on sellaisia kirjoja, joita mä oon kuunnellut 5 vuotta putkeen, niin kuin joka vuosi. Joo, ja joka vuosi, kun sä alat uudestaan lukemaan niitä, niin sä tuut aina kertomaan siitä mulle. Ja musta tuntuu, että niinku, munkin sisäinen vuosikello on vähän niinku rakentunut sen pohjalle. Että heti kun sä tulet kertoa, että hei, mä aloin lukea näitä kirjoja, niin mä heti silleen, okei, nyt on vuoden aika vaihtunut. Eikö? On! Se on niin kiva. Ja sitten tavallaan sen ansiosta mä ootan jokaista vuoden aikaa, koska mulla on niin tietyt kirjasarjat. Joo. Ja nyt siinä vaiheessa varmaan tuntuisi väärältä lukea ne eri aikaa vuodesta. Jep. Jos sun vaikka nyt tekisi mieli lukea sitä sun kesäkirjasarjaa, niin sitä ei voi aloittaa nyt. Ei. Mut sit sulla on kuitenkin jotain, mitä odottaa kesässä. Silleen vaikka kesä nyt, no okei, musta nyt kesä on yleisesti, että ihmiset odottaa kesää. Mutta jos kesä jostain syystä tuntuisi tosi silleen, että okei, siellä ei ole mitään odotettavaa, niin ainakin sulla on ne kirjat. Todellakin. Mulla on yleensä silleen, että mä kuuntelen tämmöisiä kirjasarjoja silleen puolella korvalla. Että mä tavallaan saan siitä sen vibin ja sen niin kuin tarinan silleen kuitenkin niin kuin sisäistettyä. Mutta sitten siellä on tosi paljon sellaisia asioita, että mä teen aina jotain projektia samalla. Niin sit mulla ei tavallaan niinku semmoset pienet yksityiskohdat välttämättä jää mieleen. Joo. Sit se on silleen, että kun on vuosi mennyt, niin on tavallaan niin kiva aina aloittaa se uudestaan, koska mä en välttämättä muista täysin, miten se on mennyt. Niinpä. Tämä on kyllä ihana. Ja varmaan aina huomaa uusiakin asioita. Todellakin. Se on jännä, miten paljon jää just kirjoista huomaamatta. Vaikka luulee, että lukee sen tosi sille huolellisesti, niin kun lukee uudestaan, niin aina löytää jotain uusia asioita, joita ei ole huomannut aiemmin. Tai sitten vaikka kasvanut ihmisenä siinä välissä ja ymmärtää eri tavalla. Joo, siis mulla on jotain kirjasarjoja, jossa joku hahmo on selitetty tosi niin kuin silleen tarkastikin, että miltä se näyttää. Joo. Ja mä oon vasta monen vuoden jälkeen niin kuin kuullut, että miltä se näyttää, koska mulla on ollut mun mielessä jo niin kuin tarkka kuva siitä, miltä se näyttäisi. Joo. Se on ollut ihan erinäköinen sitten tavallaan kuvattu siinä. Joo. Ja mä oon huomannut, että mulla on ollut jotain kirjoja, joissa saattaa olla joku hahmo, josta mä en pidä yhtään. Ja aina kun se hahmo ilmaantuu paikalle, niin mä aina vähän silleen, taas tää tyyppi, että mä en tykkää tästä. Ja sitten kun mä oon kasvanut, niin mä oon jossain vaiheessa alkanut ymmärtää sitä hahmoa. Ja mulla on muutama mun lempihahmoista ollut just tällaisia. Että mä oon ensin inhonnut niitä, mutta sitten kun mä aina uudestaan ja uudestaan luen niitä kirjoja ja siinä välissä kasvan ihmisenä, Niinpä. niin sit mä jossain vaiheessa niin tajuan, että hetkinen, että mä ymmärrän tätä hahmoa. Mä tiedän, minkä takia se toimii näin. Musta tuntuu, että siinä on just se, että kun on kuunnellut tarpeeksi monta kertaa jonkun kirjan, niin ei välttämättä samaistu pelkästään siihen päähenkilöön, vaan haluaa nähdä vähän niinku niitä muitakin hahmoja silleen tärkeänä. Joo. Musta tuntuu, että mulla on itse asiassa vähän niin päinvastoin. Että mä en yleensä halua samaistua siihen päähenkilöön. Joo.
Tai ehkä se, että päähenkilöistä kerrotaan aina tosi paljon siitä, miten ne ajattelee ja mitä ne tekee ja miksi ne tekee, mitä ne tekee. Niin mä tykkään tosi paljon sivuhahmoista ja just aika pienistä sivuhahmoista. Ja mä tykkään miettiä, että minkä takia ne tekee asioita. Okei, toi on niin ihana. Et se on jotenkin tosi mielenkiintoista sille vähän niin kuin analysoida hahmoja. Ja varsinkin, jos on joku vähän suositumpi kirja, niin saattaa löytyä jotain niin kuin muiden ihmisten kirjoittamia analyysejä niistä, että minkä takia tämä hahmo on tällainen. Ja se on niin mielenkiintoista, koska näkee muiden ihmisten näkökulmat tavallaan näihin tiettyihin hahmoihin. Ja joo. Joo, niistä on niin kiva jutella myös. Niin on. Silleen hyvä, että me ollaan kuunneltu samoja kirjoja, niin sit silleen voidaan aina puhua niistä. Niinpä. Meillä tulee aina keskusteluaiheeksi sinne, kun on se aika vuodesta. Niin tulee, niin tulee. Sitten mä myös mietin, että mä jotenkin niin kuin aika usein näen päähenkilöissä itteni. Tai silleen, että mä jotenkin niin kuin peilaan sen hetkistä minää niin kuin siihen päähenkilöön. Tietenkin. Ja mä otan siitä sen vibin itselleni. Ja sitten mä saatan tehdä projekteja siihen liittyen. Että mä Joo. haluan samaa vaikka tyyliä tai jotain tällaista. Niinpä. Mä muistan, sulla oli syksyllä tää ekallekin. Oli. Joo. Se on kyllä niin ihana. Ja mä huomaan kyllä myös, että mulla ei ehkä ole niin tolleen kausittaista, mutta kun mulla on joku sen hetken lempikirja tai joku hahmo, niin mä huomaan, että mä teen tavallaan asioita, jotka liittyy siihen hahmoon. Niinpä. Ja jotenkin just peilaan sitä itteen ja yritän tavallaan tuoda sitä mun elämään, sitä hahmoa. Niinpä. Ne kirjat, mitä lukee, ne oikeasti aika paljon vaikuttaa omaan semmoiseen inspiroitumiseen myös. Niin tekee, koska ne muovaa tavallaan sitä maailmaa, joka on oman pään sisällä. Niin. Mun mielestä on just ihana saada inspiraatiota jostain tollasesta, koska monesti voi olla tosi hankala tavallaan saada aloitetuksi asioita. Niin on. Niin jos saa just jonkun inspiraation ja yhdistettyä sen hetken johonkin kiinnostuksen kohteeseen, niin se jotenkin tuo paljon enemmän, enemmän iloa. Kaikki tuo vaan meille niin paljon iloa. Kaikki tuo meille iloa. Me ollaan niin iloisia ihmisiä. Joo, ei, mutta siis siitä kun me ollaan puhuttu siitäkin, että pelkkä inspiraatio ei riitä. Että jos mä saan inspiraatio, että hei mä haluaisin tehdä tämän asian. Ei mä kyllä huomaa, että sun kanssa mä tosi helposti teen ne. Niin jos mä tuun sulle silleen, mä mietin sitä meidän autojuttua aika monesti. Silleen mä tulin sun luokse kerran silleen, mä haluaisin auto, niin me oltiin saman tien katsomassa jotain myynti-ilmoituksia. Me oltiin ostamassa jo autoa. Me oltiin ostamassa auto. Niin musta tuntuu, että yleisesti muiden kanssa ei se vaan niinku mene niin. Ei. Se on silleen, jos mä haluun jonkun, niin saattaa olla silleen, joo hei, tää on hyvä idea. Niin. Mutta ei sit tuu tavallaan mitään. Musta tuntuu, että jos muille sanoo omista semmoista projekteista, mitä haluaisi tehdä, Mm-hmm. niin tulee heti jotenkin painetta. Tai jollain tavalla tulee semmoinen, että apua on nyt paljastanut liikaa. Joo. Et sit siitä menee vähän niinku se viehätys. Niinpä. Se on kyllä yksi hassua, miten paljon niinku omaa itseään on omissa projekteissaan. Totta. Nyt pitää olla tosi tarkka siitä, kenelle puhuu ja mitä puhuu. Mulla on niin monta projektia, joista mä oon ollut ihan innoissani, mutta sit mä oon puhunut jollekin ihmiselle niistä. Ja sit se innostus, niinku, ei se välttämättä edes vaikuta se, miten siihen reagoidaan. Mutta et jotenkin se innostus vaan, että jos ei ole täysin oikeanlainen reaktio. Ja sitten jos on itse inspiroitunut jostain projektista ja on jotenkin ihan sen niin kuin silleen, on tosi innoissaan siitä, sit sanoo jollekin ja ei sen niin kuin reaktio edes tarvi vaikuttaa siihen, vaan se, että sä oot sanonut se ääneen jollekin, niin saattaa tulla semmoinen niin kuin, jotenkin pudota sieltä omasta semmoista niin kuin maailmasta. Joo. Tuleeko sulle ikinä sellainen? Tulee. Just silleen, että jos on joku, mitä on halunnut tehdä, voi olla niin pidemmänkin aikaa, tai että on jo tehnyt jotain pidemmän aikaa, ja sitten menee puhumaan siitä jollekin ihmiselle, niin se ei tavallaan ole siinä vaiheessa enää sellainen oma kuplansa, koska se kupla niin kuin puhkeaa, ja mä putoan todellisuuteen, ja sitten mä katson sitä mun projektia silleen, mun pitäisi tehdä tää, mutta mä en halua tehdä sitä. Tuntuu, että jotenkin niin kuin silleen, sit alkaa vahingossa jotenkin pienentämään sitä, sen Joo. arvoa. Toisin kuin sitten, jos me sanotaan toisillemme, niin musta tuntuu, että me ollaan yhdessä siinä kuplassa. Niin se ei silleen niinku vie mitään pois. Mm-hmm. Niinpä. Mä oon aina opetettu siihen, että ajattelee aina sen kautta, että mitä pystyy muille antamaan oman tekemisen kautta. Se muutti mun ajatusta, että ei tarvi aina miellyttää muita. Tai ajatella niinku muiden tavalla, että mitä muut voi saada mun tekemisestä. Joo. Voi myös vaan niinku tehdä. Mm-hmm.
Tai miettiä, että miltä se itsestä tuntuu tehdä jotain asiaa. Niinpä. Joo, musta nyt mulla on ollut tuo ihan sama. Että jotenkin ajattelee sitä, että okei, että mun pitää tavallaan tuoda jotain arvoa muille ihmisille. Että mä pystyn olemaan niinku hyvä. Tai silleen, että pitää kaikki mitä mä teen, niin ne ei voi olla vaan omaksi iloksi. Tai että jos mä teen jotain omaksi iloksi, niin sillä ei ole tavallaan arvoa. Tuo on jotenkin surullisen kuulosta. Niin on. Mutta jotenkin silleen, että okei, että jos mä teen jotain pelkästään omaksi iloksi, niin mä teen sitä sen takia, että mulla olisi energiaa sitten tehdä asioita muiden hyödyksi. Just. Joo, mutta mua auttoi tosi paljon se, kun mä joskus törmäsin Pinterestissä, se oli kuin Tumblr quote, niin jossa sanottiin, että niinku, oo vaan niin autenttisesti oma ittees, että muutkin uskaltaa olla oma itsensä. Niin mä oon jotenkin siitä ajatellut sitä, että niinku, okei, jos mä yritän koko ajan vaan miellyttää muita, niin sehän on vähän niinku, että mä vaan tuon lisää sitä, että okei, jos mä miellytän muita, niin tuleeko muille semmoinen olo, että niidenkin pitää miellyttää mua. Totta. Niin mä jotenkin ajattelen, että se on, no en välttämättä arvokkaampaa, kyllä mä edelleen arvostan sitä, että auttaa muita. Mutta ehkä nimenomaan siinä muodossa, että okei, mä haluan olla oma itteni, mä haluan näyttää muille ihmisille, että okei, tässä on tämä asia, jonka mä oon tehnyt, jolla on mulle merkitystä. Että muut ihmiset pystyy katsoa, että hei, että niinku, tai ottaa niinku inspiraatiota siitä ja tehdä asioita, joilla on niille merkitystä. Että ei sen tarvii olla silleen, että okei, tällä asialla on muille ihmisille hyötyä ja että niinku, ihmiset, just että ei tarvii edes miettiä sitä, että ihmiset inspiroituu siitä. Vaan se, että mä oon oma itteni ja annan muille ihmisille tilaa olla oma itsensä. Musta tuntuu, että jos vaan niinku tekee omaa juttua, niin ne ihmiset, kelle se resonoi, niin ne saa siitä. Ei tarvi olla silleen, että kaiken sun tekemisen päämääränä on niin kuin aina silleen, että ihmiset sais siitä mahdollisimman paljon. Joo, ei. Ja että mahdollisimman moni ihminen, koska se oma inspiraatio ja oma luovuus voi olla semmoista, että ei se välttämättä ole semmoista mainstreamia. Niin. Että kaikki tajuaisi sitä. Niinpä. Mutta siinäkin on se, että on kaikenlaisia erilaisia ihmisiä, niin varmaan, tai aina on ne ihmiset, jotka on tavallaan sun ihmiset, joita sä kykenet inspiroimaan ja auttamaan ja tukemaan ja se on sama asia kuin vaikka ystävien kanssa. Niin sä et voi aina miellyttää kaikkia. Niin silloin kannattaa miellyttää niitä ihmisiä, joiden miellyttämiseen sun ei tarvitse tehdä niin paljon töitä. Niinpä. Koska ei sitä loppujen lopuksi hyötyä kenellekään, jos yrittää niin kovasti. Koska et sä kuitenkaan tiedä, että mikä inspiroi muita ihmisiä. Sä voit pitää jonkun maailman inspiroivimman puheen, ja jos se ei oikeasti ole silleen autenttinen, niin en mä usko, että se inspiroi kovinkaan montaa ihmistä. Ei. Mutta just se, että jos pitää, niin kuin, no, puhe tulee mulle ensimmäisenä mieleen tollasesta, mutta jos sä tuot itses esille sellaisella tavalla, että mikä tavallaan auttaisi sua ittees, niin silloin sä voit auttaa niitä ihmisiä, jotka on niin kuin sinä. Ja musta siinäkin ehkä se, että ei välttämättä, tai mä en ainakaan ajattele sitä, että mä niin kuin haluaisin auttaa muita ihmisiä, vaan mä ehkä ajattelemaan sitä, että mä haluaisin niin kuin auttaa pienempää, nuorempaa minää. Että mä teen kaikki asiat niin kuin lapsi minään takia. Mulla on täysin sama. Se tuo sille eniten merkitystä. Niin. Ja jos sillä on merkitystä, niin silloin se kannattaa tehdä. Jep. Luovuushan on sitä, että luo asioita. Niin jos periaatteessa vaan toistaa kaikkea, mitä kaikki muut on tehnyt, siinä toivossa, että ihmiset inspiroituisi siitä, niin no kyllä se varmaan jollain tavalla toimii, mutta just se, että siinä jää tosi paljon. Että jos on itsellä jotain sanottavaa, joka on just ei välttämättä sellaista, mikä yleisesti auttaisi ihmisiä, niin kyllä se silti kannattaa sanoa. Niin on. Ja se on just se, että mikä on, että niinku, jos voi auttaa yhtä ihmistä vahingossa, niin se on jo silleen arvokasta. Et ei tarvi olla mikään niinku... Et ei tavallaan tarvii keskittyä siihen, että okei, mun pitää auttaa mahdollisimman montaa ihmistä, mun pitää saavuttaa mahdollisimman paljon, vaan just se, että okei, mä haluan tuoda esille tätä mun taidetta sen takia, että se tuo mulle iloa ja mä oon itse siitä niinku intohimoinen. Lähtee vaan tekemään siitä omasta inspiraatiosta käsin asioita. Niinpä. Koska se on se, mitä toivoisin, että kaikki muutkin tekee. Niin. Tavallaan lakkaa teeskentelemästä. Niin musta tuntuu, että lopulta kaikki, mitä me voidaan tehdä, on elää niin kuin onnellista elämää. Ja jos ei itse ole onnellinen omassa elämässä, niin yleensä tekee muiden elämästä vähän vaikeampaa. Niin tekee. Ja jos on itse katkera tai kateellinen toisten elämäntyylistä, niin silloin se heijastuu, tai sun omat ajatukset heijastuu aina silleen takas. Niin tekee.
Ja siinä on just se, että okei, jos sä oot kateellinen jonkun ihmisen elämästä, jollain ihmisellä on jotain, mitä sulla ei oo, niin siinä on se, että minkä takia tavallaan on kateellinen siitä. Että sä voit itse hankkia samanlaisen elämän. Tai ei välttämättä niinku ihan samanlaista, mutta silleen oman version siitä. Että voi itse viedä omaa elämäänsä siihen suuntaan, mihin haluaa viedä sen. No tietenkin on se, että joillain ihmisillä on paremmat lähtökohdat ja jotkut ihmiset vaan saa vähän niinku helpotetun version siitä. Mutta just se, että jos tavallaan huolehtii itsestään ja ei välttämättä niinku aseta itseään muiden yläpuolelle, mutta asettaa itsensä samalle tasolle muiden kanssa. Että okei, tässä on nämä ihmiset, jotka on mun läheisiä, ja tietenkin mä haluan huolehtia niistä. Mutta mä oon myös yksi niistä, joista pitää huolehtia. Toi on niin totta, koska kyllä ihmiset aistii, jos sä teet asioita, mistä sä itse nautit, niin ne luultavasti saa nauttia siitä myös sun kanssa. Niinpä. Tai ne ihmiset, jotka myös tekee asioita, joista ne nauttii. Tietenkin, jos on joku ihminen, joka tekee kaiken toisten ihmisten eteen, tai niin kuin tekee kaiken toisten ihmisten vuoksi, niin sellaisia monesti triggeröi se, että jos on joku ihminen, joka tekee asioita niin kuin itsensä vuoksi. Ja siinäkin on se, että jos sä huolehdit ensin itsestäsi, niin sitten on paljon helpompi huolehtia muista sen jälkeen. Joo, tota mä mietin koko ajan, kun me puhuttiin. Mulla on monesti sanottu silleen, niin kun, jos mä oon kysynyt joltain vaikka vanhemmalta ihmiseltä elämän vinkkejä tai mun niin kuin soittouraan liittyen, että mitä tavallaan vinkkejä niillä olisi mulle, niin mulla on aina sanottu, että ihmiset kyllä näkee, kun sä teet niinku asiaa, mistä sä nautit. Joo. Että kyllä se tulee niinku kantaa hedelmää. Niinpä. Jotenkin ei siinä silleen sen enempää tarvi neuvoja. Niin. Ehkä mä oon konserteissa miettinyt niinku tosi paljon aina sitä, että mitä mä voin tuoda sille yleisölle, joka on niinku tosi hyvä asia. Koska totta kai mä niinku menen soittamaan niille, Joo. enkä itselleni. Mutta se, että yleisö voi saada siitä vaan sen, mitä sä koet, Joo. kun sä soitat. Että jos sä oot itse innostunut siitä kappaleesta, itse tunnet niitä tunteita, niin vasta silloin se yleisö pystyy vastaanottamaan sen, mitä sulla on niinku sanottavaa. Niinpä. Silloinkin tavallaan niinku tuntea ne itse ensin. Ja soittaa sellaista, mistä itse tykkää. Just kun mulla on ollut niin silleen tiukasti se ajatus, että aina jotenkin pitää hyödyttää ja antaa muille. Joo. Just silleen vaikka, että kun ottaa oman puheenvuoron jossain, niin se pitää heti niin kuin antaa muille, tiedätkö, hirveästi. Joo. Että ottaa sen tilan. Niin. Siinä on se, että et sä varmaan vaatis muilta sitä. Ei. Tähän jotenkin liittyy se, että ihmiset heijastaa itseään niin kuin muista. Joo. Kaikki mitä sä näet muissa on tavallaan heijastuksia susta itsestäsi. Onko sulla jotain tulevia projekteja, että sä oot suunnitellut? Mun seuraava projekti tulee olemaan, kun mä menen kotiin. Mulla on sellaisia kehyksiä. Mä aion niihin laittaa erilaisia asioita ja laittaa ne seinälle. Mä oon nähnyt sellaisia, että laittaa värillisen taustan Joo. ja sit laittaa siihen semmoisen pitsiliinan. Ja sit sen päälle vaikka joku kuva. Joo. Mulla on semmosia kuvauskopeissa otettuja kuvia. Oi Mä haluaisin niitä laittaa niihin kehyksiin. Kuulostaa täydelliseltä. Toinen projekti voisi olla, että mä jaksaisin laittaa vaatteita Vinteriin taas. Koska siitä mä saan rahaa mun projekteihin lisää. Totta. Joo, ehkä mun projekti olisi tehdä töitä. Mä saan rahaa mun projekteihin. Musta tuntuu, että mä voisin ehkä alkaa taas kirjoittamaan. Ja tää on taas, että mä oon puhunut tästä nyt monta päivää. Mutta mä en oo vieläkään kirjoittanut mitään. Mä oon kanssa puhunut, että mun pitäisi harjoitella, mutta mä en oo oikein saanut tehtyä sitä. Tänään aloitetaan. Tänään me aloitetaan. Kaikki. Me tehdään kaikki tänään. Meidän tämän päivän projekti on tehdä kaikki. Siis tosta mä tykkään, koska nyt mä jaksan tehdä, kun mä ajattelin, että tänään saa kaikki tehtyä. Joo. Ja tää on just se, että niinku, jos mä puhuisin jollekin muulle, niin mä olisin vaan silleen nää. Mä oon ajatellut, että mä voisin ehkä tehdä tämän asian, mutta mä puhun sun kanssa, mä oon silleen okei. Entä jos mä vaan teen sen nyt? Kyllä me tehdään. Me tehdään kaikki. Katsotaan äkkiä, onko se kirppari auki, koska mun mielestä siitä on hyvä aloittaa. Siitä on aina hyvä aloittaa oikeesti. Tää vaan vaihtaa pois näistä yövaatteista. mä menen mun silkkihepeneissä. Tää on oikeesti silkkiä. Niin on. Siksi se oli just niin hyvä. Se menee kohdalta kiinni. Paljon kello? 40 minuuttia aikaa. Just Hei, me lähdetään kirpparille.